Noniin, mä oon livessä. Noniin. Noniin ihan. Älkääs kattoko sinne. Don't touch me. This is Finland. You don't touch people here. Open fire is not allowed in Finland. Sorry. Ne jäi kiinni. Täysin jäivät kiinni. Siellä on avonainen grilli. Ihan täys grilli auki. Hei niin siis mitäs se menikään? Eli avotuli. Avotulen Käyttö. yleisellä paikalla kielletty. Täysin kielletty. Täysin kielletty. Okei, eli siitä tulee sakkorangaistus. Okei. Eli kuten näitte. Varoitettu siitä kertaa. Elikkä Niitä on parikin kertaa, mutta siellä ne jatkaa. Elikkä nyt niillä oli matuleirissä avonainen tuli. Kuten huomasitte, nyt se meni kaikki sit livenä Facebookiin. Mä kävelin ihan pokkana sisään suoraan ja kävin vaan katsomassa sen, että näkeekö minun silmäni oikein, onko siellä se avotuli. Ja siellä oli avotuli, että ne oli ihan kaikki istu ringissä siellä kiltisti ja sitten yksi apina huomas mut ja sitten olikin yhtäkkiä kaikki tulos mun kimppuun, että. Mut hyvä, saatiin suoraan, saatiin ihan erinomainen videomatte. Mä kävelin suoraan telttaa sisälle ja siinä on teille todisteet siitä, että siellä on ihan oikeesti, siellä on pallogrilli, jossa on täys tuli. Kiitos kaikille katsojille, nähdään myöhemmin, moi moi!